paljon jouduttu sopeutumaan maailman menoon ja käyttää mielikuvitusta, olla kärsivällinen ja totta kai päällimmäisenä se hauskuus, että tällä viikolla päästiin mukaan jäälle taas ja päästiin pelaamaan tuplapeli tähän. Ja sen oli näköistäkin tänään, että tuli vähän puskista niin sanotusti toinen peli eilisen hyvän pelin jälkeen ja oltiin kyllä jaloissa tänään eikä tuota päästy mihinkään. Että alkuun ihan ok tultiin vielä peliin mukaan. Tiedettiin, että kaverilla oli suht samantyylinen tausta tässä takana, että hekin on ollut tuota häkissä niin sanotusti ja päässyt nyt irti ensimmäistä kertaa, että meillä oli tuoreessa kokemuksessa takaraivossa se, että miltä se eilen meillä tuntui Lappeenrannassa ja sen kyllä kaveri näytti, että laittoi kyllä tosi ahtaalle meidät ja ei pystytty kyllä vastaamaan siihen sitten oikein tänään millään osa-alueella ja varmasti siellä väsymystä oli jaloissa ja osittain se meni henkiseksikin, mutta ei missään tapauksessa voi olla tyytyväinen, mutta ei tässä nyt tarvii päätä painaa pensaaseen, vaan rintarottingilla ensi viikkoa kohti ja ruvetaan käymään taas peliä eteenpäin ja kohti ensi viikon loppu. Aika vähissä on ollut ne toistot siellä ja ryhmittymät, että siihen varmasti ja ihan kokonaiskuvaakin tietenkin pitää terottaa ja käydä videomuodossa läpi, että se on hyvä, että saatiin nyt tähän kaksi peliä, että sieltä tuli paljon materiaalia käytäväksi ensi viikolle ja ihan käytännön toimia pystytään jäällä tekemään sen mukaan. No ensinnäkin uskotaan ja toivotaan, että päästään yhdessä olemaan ja touhuamaan ja toimimaan ja kärsivällisyyttä pitää löytyä nyt jokaiselta, että nuori on porukka ja into ja haluaa olisi vaikka tehdä päivittäin niin paljon tunteja tuohon kirjeen niin sanotusti kiinni mennyttä aikaa, mutta ei se ei niin mene, että pitkä kausi on edessä ja pitää olla kärsivällinen tuohon starttiin, että kaikki ei voi olla kunnossa ja pelin pitää tietenkin kehittyä klassisesti kauden edetessä ja uskotaan, että saadaan puolustus kyllä toimimaan ensi viikon lopulla. Toivottavasti saadaan suht normaalisti tämä vietyä läpi ja se on niin ihmisille hallin ulkopuolelta varmasti iso asia, kuten myös meille ihan jo pelkän elannon takia, että tässä täytyy ihmisten pystyä elämään ja nauttimaan myös urheilusta ja kulttuurista ja toivottavasti pystytään tarjoamaan sitä.